Hän nauroi itselleen. Se kuulosti ontolta, yhtä ontolta kuin miltä hänen olonsakin tuntui, mutta silti. Hänellä oli jopa 3 vaihtoehtoa, kuin veikkauskupongissa. 1 risti ja 2. 1 tarkoitti, ettei hän piittaisi viestistä, mikä mitä ilmeisimmin johtaisi julkiseen nöyryytykseen. Häntä kohdeltaisiin kuin paariaa, hylkiötä. Risti puolestaan tarkoitti toimintaa ja oli ainoa vaihtoehto, jos hän mieli suojella lähimpiään pahalta, niiden päätösten ja toimien seurauksilta, joita hän oli kauan sitten tehnyt. Hän ei katunut mitään. Olisivatkohan ne, joiden vuoksi hän oli kaiken tehnyt, kohdelleet häntä toisin, jos olisivat tienneet totuuden? Olisivatko he nähneet hänet uusin silmin ja ymmärtäneet? Sitä hän ei kuitenkaan saisi koskaan tietää, sillä salaisuuden piti pysyä salaisuutena. Jos hän sen sijaan valitsisi veikkauskupongista 2, kaikki olisi ohi, eikä hänen tarvitsisi enää ikinä olla huolissaan. Levottomuuden, pelon ja syyllisyyden vuodet olisivat ohi. Samoin hänen elämänsä. 2 olisi itsemurha, ja se olisi yksinkertaisin ja paras vaihtoehto, mutta se tarkoittaisi myös, ettei häntä sen jälkeen enää olisi, eikä hän voisi suojella niitä, joiden pelastamiseksi hän oli aikoinaan kaiken tehnyt. Matkapuhelin äännähti, mikä tarkoitti, että hänelle oli tullut viesti. Vastahakoisesti hän luki ohjeet. Sitten hän henkäisi syvään, ja syvältä hänen sisimmästään purkautui valitus, samalla kun hän vajosi lattialle ja käpertyi sikioasentoon. Hän sulki silmänsä tiukasti, puristi ne kiinni niin lujaa, että sattui. Vielä kerran hänen piti etsiä ja valita 1, jonka piti kuolla. Se ei loppuisi ikinä. Hän ei olisi koskaan vapaa. Luku 1. Maanantai 1. maaliskuuta, kello 14:59. Tehtäviä riitti vaikka millä mitalla. Rikoskomissaario Ingrid Bergman luki vielä kerran listan ratkaisemattomista murhista, joissa ei ollut epäiltyä tai joissa ketään ei ollut kyetty yhdistämään rikokseen. Hänen oli määrä tutkia niistä yhtä tästä eteenpäin, joten hän valitsisi tarkkaan tapauksen, joka veisi kaiken hänen työaikansa, sen jälkeen kun päätös oli tehty. Teoriassa kaikki selvittämättömät tapaukset olivat yhtä tärkeitä, mutta vain teoriassa. Hän halusi selvitellä sellaista rikosta, joka herättäisi hänen uteliaisuutensa ja haastaisi hänet ja koskettaisi häntä. Ingrid oli tutkinut ratkaisemattomien tapausten listaa jo yli viikon. Tarkasti ja järjestelmällisesti. Hän oli hylännyt jutun toisensa perään, kunnes jäljellä oli ollut enää 3. Ingrid oli ilmoittanut pomolleen Albert Tingströmille, että päätös oli tehty ja kertonut, mitä juttua hän halusi tutkia. Siitä huolimatta hän oli hiukan epävarma valinnastaan. Ehkä hänen pitäisi keskustella siitä jonkun kanssa. Ingrid muisteli keskustelua, jonka hän oli käynyt pomonsa kanssa pari viikkoa sitten, kun he olivat sopineet tilapäisestä ratkaisusta. Hän oli soittanut ja pyytänyt tapaamista. Hän halusi palata taas töihin. Hän tarvitsi sitä. Hänen piti päästä pois kotoa. Noora oli jo 5-vuotias. Ratkaisemattomien murhien, selvittämättömien tapausten tutkiminen ei vaatinut jatkuvaa fyysistä läsnäoloa poliisitalossa, pikemminkin henkistä paneutumista. Tingström ymmärsi ja tarjosi Ingridille mahdollisuutta työskennellä osa-aikaisesti ja keskittyä muutaman kuukauden ajan selvittämättömiin tapauksiin. Avukseen hän saisi 1 tai 2 rikostutkijaa sekä 1 teknisen tutkijan. Keitä nämä olisivat, sitä hän ei vielä tiennyt. Toivottavasti jotkut hänen vanhasta tutkintaryhmästään, paikallisesta henkirikosyksiköstä. Vilkaistuaan kelloa hän manasi ääneen. Aika suorastaan lensi. Hänen oli pakko lähteä kotiin. Adam ärtyisi, jos hän viipyisi myöhään, ja hänen piti ehtiä käydä vielä kaupassa. Hänen ystävättärensä Eeva ja Helen tulisivat nimittäin 6 aikaan, ja hän oli luvannut tarjota päivällistä. Vastahakoisesti hän otti kännykän jakkunsa taskusta ja soitti arkistoon tilatakseen 3 kansiota, joissa oli yhteenveto hänen valitsemistaan 3 selvittämättömästä murhasta. Samalla hän kiskaisi takin ylleen ja poistui haluttomasti huoneesta. Hänen olisi tehnyt mieli jatkaa töitä, koska hän nautti siitä, että oli taas täällä 5 vuoden vanhempainvapaan jälkeen. Hän